Niin, moi! Tämä on mun ensimmäinen video, ensimmäinen tuotantokausi. Tietysti varmaan. Joo, heti aluksi sanon tässä mun kuvalaadussa, että tää voi olla vähän sen huono. Mulla on siis todella lakainen ole. Tää on aivan parasta kameraa. Mun kamera on mun puhelin. Ja sitten no... Ai, kuluu nopeasti. Joo. Mä oon huomannut sen YouTube-videoissa, että niiden tekemisessä kuluu vähemmän aikaa, paitsi editointi niin. Kun sitten niiden kattomisessa, mä katsoin tässä ihan 2 minuutin video ja se tuntui 4 minuutin. Ja sitten mä teen nyt, mä ajattelin tehdä tässä jonkun 7 minuutin videon. Ja tuntuu koko ajan, että tää on... Nyt ei oo 8 tunnin video. Vaikka tää on vasta... Minuutti 20. Minuutti 30. Korjaus. Joo, minuutti 30. Jos tää video. Tuntuu, että tää olisi 7 minua. Joo, nyt mä löysin viholliset. Pakko tulla eteen aina. Tuolta tuossa on toi. Niin. Joo, mulla ei se säännöt. Niin, mä just sanoin, että tää on mun eka YouTube-video. Mä en siis paljasta yhtään mitään muuta melkein. Ja mä sanoin, että mä oon alle sen 12-vuotias, että... Joo. Mut joo. Kirjoitaanko pelin pariin vähän enemmän? Niin huomaatte, että tää on Plants vs Zombies Warfare 2. Ei oo 1. 2. Hoitin teitä. Joo, mä yritän keksiä sitten ensi videoa päin vähän parempia vitsejä. Apua! Apua! Ja kirjoittakaa kommentteihin, haluatteko te tietää, kuka mä oikeesti oon. Varsinkaan jos joku kaveri on siellä ruudun takana vielä. Niin silloin on kyllä pikkusen paha tilanne. Silloin ei oo aivan niin... Et jos joku mun kaveri kattoo niin no... Se on ihan kiva jos mun kaveritkin. Niin mutta no... En mä tiedä, tai onkohan mun kaverit tietää tästä. Ei oo, kyllä mä ehkä koulussa kerron. Joo. Apua. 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 Mut ei se oo kuvailu. Niin kuin mä sanoinkin tässä alussa, että tää kuvaus on vähän huono. Tää on nytten, onks tää 4. otto. Mä onnistuisin. Että... Joo. Tai vielä ehkä ensi jopa videoon. Saan vähän parempaa kameraakin. Sad. Täällä on sad menee. Teetääks muuta tässä katsoisitte kukaan, että kuka on Ronnie Back. Jos tietää, niin kirjoittakaa kommentteihin. Ja kirjoittakaa, onko se hyvä vai huono tubettaja. Musta se on ihan mahtava. Ja toivon, että joku edes katsoo tätä videoa. Sieltä YouTubeen.
Uumenista löytää tämän. Että tässä käy niin kuin yleensäkin on käynyt. Nyt niin kuin mulla kävi, että mä yhtäkkiä löysin siinä kaikki laikotti tämmöset tuolta YouTuben uumenista. Vitsi, mun kaverit kertoi vähän, että tämmönen tubettaa. Mut kyllä mä oon ainakin yhden tubettajan sieltä YouTubesta ihan ite löytänyt. Se on Glyffi ja Herpa ja Job. Tiedättekö semmosia tubettajia? Että ne mä oon ihan ite löytänyt. No ehkä ainoa. Muut mun kaverit on ehkä kertonutkin. Mut joo. Eiköhän tässä ole tarpeeksi tätä. Niinku esittelyä. Tän videon tarjous ei ole ollut se, että mä näytän muille pelitaitoja, jotka ei ollut mikään hyvät. Tämän videon aihe oli se, että mä kerron vähän jotain pieniä juttuja itsestäni. Että no, moi! Moi!